Olen ne ehkä vähemmän ryhtynyt hospitaalia aina. Mä muistan, että se tehtävä oli niin pitää. Niin, okei, okay, totta. Mitäs muuten nyt? Kerrankin mautoin. Pakemaisesti. Mihin mä tuun, mihin mä tuun. Ah. Ja mikä parasta, tässä ei oo kulkupelejä. Meijä johon tulee varmaan sieltä. Toinen krakis, toinen vielä. Yleiskäs molemmat muuhun. Nice, nice, nice. Sua ammutaan jostain tuolla katolla. Okay. En voisi tulla precisioniin kanssa. Täysin meidän yläpuolella aie. Tos! Tapa yhä. Joku tulee ylös. Hyppäs tohon alapuolelle. Nyt ei kuule, kun mä hypin täällä. Hyvä. Hyvä. Tos. Downi. Tappo. Tässä on yksi. Ei olekaan. Mun takana tulee. Mun takana tulee. Mä pleittaan. Kaksi ykkönen. 25 metriä. Se on täällä talous. Okei. Okay. Tuli siihen talous sun viereen. Okei, okay, se joutuu tulee ulos tästä. Meni sisään. Tulee tästä kohta. Kuolee kaasu. Noin! Arvaa, oliks mulla tossa toi myönnä vitumainen palkki ees? Mitä ne? No joo. Otetaan nää statsit sulle talteen. Jee. GG. Ihan hyvin. Mä...